vastuullisesta pelaamisesta tehdään usein tabu, ja sanana kyllä sen merkitys on hieman kyseenalainen. Mitä tarkoittaa vastuullinen pelaaminen? Mä henkilökohtaisesti pelaajana suosin maltillista pelaamista. Rajansa kaikella. Ja joskus tämä hupi menee yli. Ja silloin kannattaa mun kokemuksen mukaan taas puhua asioista läheiselle, tuntemattomalle, chatissa, vaikka mulle. Mutta suosittelisin myös pelurijärjestöä maltilliseen pelaamiseen liittyvissä asioissa. Siellä on juhlavuosi käynnissä. Nyt on paremmat bileet, mitä kolikkopelit pystyy ikinä tarjoamaan, on varmasti näissä yhteisöissä. Käykää tsekkaamassa ja pelatkaa maltilla.